Kuopion maali suunnasta 045 2600 metriä. Se on saatana 10 000 tuo ikkuna. Jos mie tulisin teille tyihin ja sillä tavalla korvaisin tämä. Matti Nevala seisoi lumihangessa. Hän katsoi haikeasti alakuloista traktoriaan. Ei mitään runoja perkele, kun mitä tapahtuu? Keksit jonkun jutun. No eikä nyt uutisia voi keksiä. Ei täällä kuitenkaan mitään tapaa. Ette siis puhu ohjuksesta. Me emme varmuudella voi tietää, mikä se on. Toistaiseksi käytämme nimitystä tunnistamaton lentävä esine. Mie taisi ehkä löytää jutu, josta mie voisin kirjoittaa. No sitten kannattaa lähteä jonkun muun kanssa ulos kuin tämmöseen yksinhuoltajan. Miksi nuo yliluutantit on tuolla? Ja miksi ei kukaan viranomainen sano mitään? Hei, näistähän me voitais kirjoittaa. Onko mahdollista, että siinä olisi ollut ydinkärki? Ei nyt mitään ydinkärkiä. Kysymyksessä oli neuvostoliittolainen taktinen risteilyohjus. Se olisi parempi lopettaa tämä leikki. Voi antaa meidän miesten vaan hoitaa nämä hommat. Hippa! Perkele! Tuolla BBC, ABC, kaikki maailman kamerat sojottaa meihin. Päästäänkö tanssiin? Ai niin kuin ennen ydisotta otetaan kaikki irti elämästä. Onkohan mulla kalsarit väärinpäin jalassa? Edessä on tilaa, että kassit raikkoon, jotka joutopallot tuolla takaa poristaa.